Juha on iloinen ja menestyvä kansainvälisen firman työntekijä. Miten tähän on päädytty? Kenian harjoittelussa luotujen suhteiden kautta Juha sai työpaikan. Opinnäytetyönsä hän teki startup-yritykselle, joka tavoitteli Aasian markkinoita. He arvostivat Juhan opintojensa aikana hankkimeen kansainvälisiä kokemuksia. Juha oli ymmärtänyt, ettei hänen tarvitse lähteä ulkomaille tutustuakseen maailmaan. Hänellä oli helppo osallistua kansainväliseen toimintaan aluksi vapaa-ajan merkeissä. Kipinä maailman globaalien ongelmien ymmärtämiseen syttyi hänelle eräänä maanantai-aamuna luennolla, jolla puhuttiin puhtaan veden epätasaisesta jakautumisesta. Nyt on sinun vuorosi etsiä tiesi maailman kansalaiseksi. Aloita heti tänään.